Janne lähti moro. Kouluun lähdistä Poriin. Meijäkö asuu Porista näin poispäin. Ja sitä tässä samalla vaan kysyn, että mistä pelistä te haluatte nähdä video? En kysy vaan nyt, että mistä pelistä. Mulla on mahdollisuus muuttaa Black Ops 2, tietokoneella Farm 15, sitten 4 Call of Duty Black Ops 3, mistä? Laittakaa tonne kommenttiboksiin siihen alas, mistä haluatte. Ja mulle voi kyllä lähettää niitä lahjoituksiakin ja antaa kaikkea juomaa tai näin poispäin, niin mä teen niistä kyllä testejä. Saatatte nähdä muuta. Ei mulla tässä muuta. Se on Janne tässä, moro!